Tiasen Martti, terve. Viime videossa on vähän aikaa vierähtänyt, vai ei tässä nyt ole jooten siitä huolimatta oltuna. Tässä on peruskonneena tämä 145 Active-malli. Perusrakennetta on turha käydä läpi, sillä ei ole tehty mitään muutoksia. Ainoa on tässä oikeastaan niin kuin T-sarjan normaalisti erona, että tässä on pikkusen matalampi tuo terä, kun on rengastus 3.8. Hydraulikasta oikeastaan muutaman asian kertoisin. Tämä tehtiin asiakkaan toiveesta sikäli, että tänne perään nyt ei tule yhtään alaterän letkuja. Eli ne on traktorin oma, se mekaaninen hydraulikka on käytössä muualle. Ja nyt se keskittyy kaikki tämä toiminta niin tämä toikkarin ympärille. Kun semmoisessa paikassa on kone niin kuin aurrulla, että on paljon noita jakajia ja muita, että pitää saada niin nopeasti se aura tai alaterä ylös ja alas. Niin nyt tässä niin toimii aura ylös ja alas tällä liikkeellä. Sitten auran kääntö on tällä liikkeellä. Alaterän terän kääntö on sitten taas tässä päässä. Eli alas ja ylös. Ja alaterän tolopat sitten muutettiin sikäli, että se pitää painaa tämä sivunappi pohjaan ja sivuttaen. Eli nyt ei tarvitse koko aikana kättä ottaa pois tästä. Ja sinä voit hallita kaikkea auroja alaterää. Tähän jätettiin kumminkin tämä valintakytkin, millä niin valitaan sitten, jotta mikä toloppa siellä on käytössä vai onko ne molemmat. Eli tämä traktorin oma mekaaninen hydraulikka on sitten taas muualle käytössä. Tämä on tämä hydraulikka tehtävissä ihan niin kuin toiveen mukaan. Se edelleen tarvitsee vain sen 2 lohkoa. Tähän koneessa oli tilattuna tehtaalta jo niitä lisälohkoja. Niin oli sikäli helpompi tehdä, että ei tarvinnut sinne niitä lisälohkoja monttoa laittaa. Tässä lyhykäisyydessä ja oikein hyvää joulua kaikille ja parempaa uutta vuotta. Kiitoksia.